Ystävän puhe, Heikki Soininen. Arvoisa yleisö, hyvät musiikin ja viulunvirtuoosimme Vasilin ystävä. Tällaisen kauniin musiikin jälkeen on tietysti hieman vaikea panna ainakaan puhumalla paremmaksi. Mutta ehkä muutama sana ystävästä. Viulun soitto ei ole helpoimpia taiteen lajeja. Sen hallitseminen vaatii pitkäaikaista harjoittelua. Vasile aloitti tämän harjoittelunsa 3-4-vuotiaana ja hyvien opettajien lahjakkuutensa ja erittäin ankaran työn tuloksena me saamme nauttia hänen taituruudestaan. Oikeastaan on suurten sattumien summa, mitenkä saamme ystävämme tänne. Tietääkseni joensuulainen ampuja Esa Kervinen joskus maailmalla kulkiessaan kuuli Vasilin soittavan ja ilmoitti, että Joensuussa on aina paikka, jos hän tänne haluaa tulla. Silloin elettiin Romaniassa Ceausescun aikaa ja taiteilijasielu ei niissä olosuhteissa viihtynyt ja lähti hankkimaan leipäänsä ulkomailta. Monien kiemuroiden jälkeen hän sitten yhtäkkiä ilmaantui tänne Joensuuhun ja ilmoitti, että nyt voisin ottaa töitä vastaan. Ensimmäinen kokemukseni minulle oli siinä, että
hammaslääkärini Sakari Kamppila tuli tuonne kaupungintalolle minun työpaikalleni ja sanoi, että kuulehan, meidän pitäisi taata vekseli yhdelle mustalaisviulistille. Ja sitten vähän kyselin, että no, mielenkiintoinen ehdotus, että saammeko me ikään kuin jotakin vakuudeksi. Kyllä, viulu saadaan. Me emme kumpikaan osanneet soittaa. Korkeintaan saisimme nuotiotarpeita. No, pikaisen harkinnan jälkeen kuitenkin päädyttiin, että no, otamme tämän riskin ja takaisin. Voi olla, että siinä on yksi syy siihen, että Vasili on täällä. Mutta ei se Joensuuhun asettuminen niin helppoa ollut. Nimittäin siihen aikaan vaadittiin työluvat ja viisumit ja siinä oli erilaisia käytäntöjä, joita olisi pitänyt noudattaa. Työlupa saatiin, kun vakuutettiin, että niistä viulusteista on täällä puutetta. Viisumin saannin kanssa oli todellisia ongelmia. Muistan, kun päivänä karkotuspäiväänsä, eli maastakarkotuspäivää edeltävänä päivänä Vasili tuli tuonne kaupungintalolle ja vähän oli huolestuneen olo, että miten tässä nyt käy. Silloinen kaupunginjohtaja Aaro Heikkilä soitti sisäministerinä silloin toimineelle Jarmo Rantaselle ja kuinka ollakaan saatiin tämäkin ongelma ratkaistuksi. Elikkä viisumi tuli. Sen jälkeen on ollut tietysti kaikenlaista tapahtumaa. Minä menisin ilta kertoessa, vielä jäisi suuri osa kertomatta. Mutta ihmetyttää oikeastaan, mikä sai Vasilin jäämään tänne. Kysyntä on ollut muualla ja olisi varmaan edelleen. Ehkä se, että hän on tänne rakentanut kodin, jonne on hyvä maailmalta palata. Ehkäpä me pohjois-karjalaiset olemme mentaliteetillämme sellaisia, että meidän kanssa tulee tämmöinen taiteilijasielukin toimeen. Tämä konsertti on yksi osoitus Vasilin suosiosta. Uskon, että useimmat teistä ovat kuulleet Vasilin soittoa aikaisemminkin ja sen takia halunneet tähän tulla. Esimerkkinä tietysti voi sanoa, että tätä konserttia ei ole mainostettu lainkaan. Kaksi lehtijuttua riitti siihen, että te kaikki olette halunneet olla täällä. Minä uskon, että se on myöskin Vasilille suuri kiitos. Hän haluaa soittaa teille ja annetaan hänen soittaa. Ole hyvä. Kiitoksia. Rakas Vasile Kornel Pantti, arvoisa juhlayleisö. Minä olen Hannu Virolainen ja minulle on suotu suuri kunnia juontaa tämä juhlakonsertti. Varmasti on sujuvuuden kannalta parasta, että niputan juonnossani ensimmäisen puoliajan yhteen. Mutta ennen kuin ryhdyn siihen, haluan lausua rustaamani runon, joka on omistettu sankarillemme maestro Vasile Pantti. Syntyi tuolla Karpaattien puolella Nero myös toinen. Ei ollut semmoinen kuin tuo kamala loinen, joka esti ilon sammutti aamun kilon, vaan naurava lapsi kaljussaan arvahapsi. Haiventen alla ei siinnyt halla, vaan musiikin taju polttava ja raju. Se veressä juoksi kuin tonavan vuoksi, se suonissa poltti kuin palava norppi. Se sytytti mielen, antoi soitolle kielen, se lensi ja juoksi sen ainoan vuoksi, että iloa voisi antaa tuo jousi, joka soutaa ja huopaa, hyppii ja pomppii, etsii, komppii. Lekaa kun löytää, kohta taas töytää, on riemussaan kuulijakunta, onko tämä unta vai viinien huumaa, näin ihmiset tuumaa, kyyneltään pyyhkii, hiljaa nyhkii, että
Kiitokset, mutta saat soittaja kulta. Toit ilon taas arkeen, poistit tuon karkeen tunteen pahan, sen sulatit kuin vahan. Sä olet, Vasile, suuri, Karpaattien neropa juuri. Onneksi on. Kiitos. Rakkaudella ja rakkaudella Miimi ja Hannu Virolaisikin piti luulla. No niin, sitten siihen juontoon. Ensimmäinen kappale. Thank you.
Thank you.
No niin, nyt rakas juhlakansa, olemme saaneet ensimmäisen puoliajan päätökseen ja pidämme sitten sopivan mittaisen tauon tarjolla. Siellä olisi kahvia ja varmasti pientä murtavaa. Tämän orkesterin ovat muodostaneet ystävät Carlos Sedano piano. Arto Tarkkonen hanuri. Ja viulua soittaa kaikkien soittajien ystävä Vasile Pantti. Ja tämän jälkeen me laskemme sitten sankarin huilitauolle. Hänen levätessämme Arto ja Mika Tarkkonen kuumine. Vai mitä? Joo, hyvä, no niin. Eikä tämä herkku sitten siihen lopu, mutta siitä minä sitten kerron. Kun...
Thank you.
ei se näitä ruotsia tunnemme. Revu! Vasile! Hop hop! Annetaan aapurit, kyllä varmaan tulee. Viime kukka. Siis Vasile, juu. Tämä on aika erikoinen kokoonpano, me ei ole koskaan soitettu mitään biisiä. Vasili pakotti mut laulaa. Me and myself.
also a beautiful piano player. We got oh yes, and we have to make something beautiful, and the time is short. I don't know where to put myself. I will sit here. I think it's okay. Somewhere by A minor, but bella, really bella. Thank you.
joku kuin mie. Vasili sanoi, minä ottaisin hirveästi laulutunnolta soittotuntia. Nyt minä laulan teille tämän viululla semmoisen kivan kappale. Sen nimi on Panterkulta. Pani vähän panteriviin. Tulla mieltä ja sittenkin ottaa lisää niitä soittotuntia Vasili. Ja yhden kerran kun meillä tuli vieraita tuli, niin mie soitin niille vieraille tuo maamme laulu. Niin sitten äiti kysyi niiltä vieraita, minkäs kappaleen työ toiseksi halusitte kuulla, niin ne sanoi, että hän halusi kuulla pitkästä aikaa maamme laulu. Heippa!
Thank you.
Thank you.
olisin varmasti kyllä jaksanut kyllä viikon syömättä. Mutta tässä ennen karjalaisten laulua olisi vielä yksi pieni piristysruiske. Vasilin monivuottinen keikkakaveri haluaisi yhdessä Vasilin kanssa meitä piristää ennen nukkumaan menoa pienellä Tarina tuokiolla ehkä. No Jukka Virtanen aikana sanoi. Ja no äsken biisi, se oli sitten erittäin mukava kuulla ja voi sanoa, että kuinka moni teistä antaisi pisteitä. Käsi ylös, jos on 10 pistettä. Ja sitten jos joku antaa vielä enemmän, jalka ylös vielä. Ja sitten toinen. Joo. Tuolla on sitä oikein kiva piskata kotona tuollaisella. Ja onko siellä meidän Anna siellä? Aplodin saattaa. Anna tänne. Anna on Vasilin kaunis viehättävä miellyttävä vaimo ja hän tulee yllättämään oman aviomiehensä. Tuletko seisomaan tähän ja pistät kädet tuonne selän taas? Anna lupasi, että koko porukalle teetetään tämmöinen vasilipaita, pusero kaikille teille, mutta ei kerinyt suutari ja räätäli tehdä, niin nyt esitetään vaan tämä. Mutta haluan kiittää kaikille, jotka olivat auttaneet minulla. Fantastinen soinen perhe ja sit
sitten kaikki organisaatioiden ja minun perheen. Haluaisin kiittää kaikille artistille, jotka osallistuvat täällä konsertista. Olivat tehty ihan fantastinen työtä ja luulen, olette tyytyväisiä. Ja tämä jälkeen tämä konsertti. Haluaisin nimetä minun vieraita muusikoita, jotka tulivat Belgiasta, romanialaisia originaalia, mutta asuvat Belgiasta pitkästä aikaa. Pargel family, Madame Anka Pargel, Tudo e Cipriano. Hollandista Nikolai Turcitu, akordeon ja kontrabasso Gabriel Arbalo. Sitten Romaniasta maestro George Udila, klarnet. Maestro Costel Pandelescu, cimbalo. Ja maestro Florin Stoika, panhuilu ja huilu. Florin. Sitten haluan kiittää minun kollegaani, jotka tulivat konservatoriosta. En voi nimittää nyt kaikki. Ja sitten minun kollegaani kaupunkiorkesterista. Kiitoksia paljon ja minä toivon kaikille kaikkea hyvää elämässä. Paljon terveitä, tämä on tärkeä. Ja paljon menestys kaikille. Ja hyvä jatko elämässä. Haluan kiittää myöskin meidän kollegalle Seppo Hamalainen ja meidän rakas kollega teaterista maestro Oleksi Olko. Kiitoksia paljon kaikille. Karjalainen laulu.
kiitoksia minunkin puolesta ja hyvää ja turvallista kotimatkaa!